Tänään perehdytään Google AdSenseen, eli miten sä luot sinne sen tilin, jotta sä saat kytkettyä sen YouTube-kanavaan ja YouTube-mainoksista alkaa sen jälkeen virtaamaan valtavia YouTube-massoja sun pankkitilillesi. Morjesta morjesta, tässä videoneuvos, joka auttaa sua tavoittamaan yleisössä ja menestymään YouTubessa. Jos sä teet videoita ja tää kanava on sulle uusi tuttavuus, niin painapa heti sitä tilannappia ja se vieressä olevaa kellonkuvaakin vielä, niin sitten sä saat ilmoituksen aina kun tänne tulee uusi video. Google AdSense tuntuu olevan kovasti kiinnostava aihe ja miksipä ei, rahasta kun puhutaan. Ja siksi toisekseen niin se ei kyllä aina ole ihan loogisin mahdollinen järjestelmä, mutta tänään perehdytään asiaan ihan käytännön tasolla. Eli meidän pitää operoida kahta eri järjestelmää. Meillä on yhtäältä se YouTube-kanava ja toisaalta meillä pitää olla AdSense-järjestelmässä tili, johon me sitten ne YouTuben mainostulot kanavoidaan. Tämä AdSensehän on alun perin tehty ihan muuhun käyttötarkoitukseen, eli sä oot voinut niin kuin omalle web-sivustolle sijoitella Googlen mainoksia ja saada sitä kautta tuloja. Ja tämä on se syy, minkä takia se ei niin kuin YouTuben kannalta aina ole ihan loogisin mahdollinen. AdSense-tilinsähän sä saat luoda vasta kun sulla on 18 vuotta tai enempi ikää, eli YouTubea kun pystyy käyttämään nuorempikin, niin ainoa konsti oikeastaan sen toteuttamiseen on se, että kukahan ei silti kiellä sua kanavoimasta YouTube-kanavassa mainostuloa jonkun aikuisen AdSense-tilille, esimerkiksi oman vanhempien AdSense-tiliin, mutta itse sä et saa AdSensea enemmän perustaa. Eli lähtökohtaisesti se tapahtuisi täältä AdSensen puolelta luomalla tänne tili. Älkää tehkö vielä perässä, mutta mä näytän miten se tapahtuisi. Eli täältä Sign up now, niin tulee tämmöinen lomake, missä sä annat sen oman sivustos osoitteen ja sähköpostis, minkä sä haluaisit kaupallistaa. Mutta jos me annetaan tähän nyt YouTube-kanavan osoite ja se Gmaili, se, meillähän täytyy olla Google-tili, kun meillä kerran YouTube-kanavakin on, ja valitaan, että halutaanko enempi vai vähempi postia, niin se huomaakin, että aha, se olikin YouTube, ja ikään kuin siirtyy tämmöiselle oikopolulle, joka päätyy tänne YouTube-helppi-sivustolle. Ihan oikeasta asiasta helppiin, ei siinä mitään, mutta tässä vaiheessa monelta langat katkee. Eli itse asiassa sitä ei välttämättä tarvitse tehdä tuolta kautta sisään kirjautumista, tilin luomista, vaan mennään täältä kanavan kaupallistamisesta. Klassikin käyttöliittymässä se on täällä kanava, kaupallistaminen. Uuteen käyttöliittymäänkin on juuri tullut tämä kaupallistaminen omaksi kohdakseen, eli se löytyy tuosta vasemmasta valikosta suoraan, päätyy ihan samannäköiselle sivulle, eli se toiminnallisuus on ihan sama klassikissa ja tässä Studio Betassa. Mulla nyt sattuu olemaan tuossa toi kaupallistaminen jo päällä, se näyttää vähän erilaiselta, mutta siellä on semmoinen paikka kuin Kytke AdSense-tili. Jos sulla on useampia Gmail-tilejä tai YouTubeen kytkettyjä tiliä, niin valitset mikä niistä. Ja päädyt itse asiassa hyvinkin samannäköiselle sivulle, missä me jo käytiin, suoraan sieltä AdSensestä. Eli nyt se vaan näkee sen meidän kanavan osoitteen jo valmiiksi. Ja valitaan, halutaanko me postia enempi vai vähempi. Sen lisäksi, mistä maasta me ollaan. Ja nyt päästään sitten lukemaan ja hyväksymään käyttöehdot. Eli tähän vaan tilin tyyppi, yksityinen vai yritys, nimi, yhteystiedot. Eli nyt me palattiin takaisin tänne YouTube-puolelle, valitaan seuraavaksi minkä sorttisia mainoksia meidän kanavalla saa näyttää. Ja sitten se jää tähän kanavaan tarkistettavana. Se käsin sitten tarkistetaan, että onko tämä sellainen kanava, jossa voi mainoksia esittää. Eli nämä tekniset rajaehdothan on se, että pitää olla 4000 tuntia kumulatiivisesti viimeisen 12 kuukauden aikana katseluaikaa ja sen lisäksi 1000 tilaajaa. Ja näiden pitää olla siis voimassa jatkuvasti, että jos sulta jokin näistä rajoista lipsahtaa pois, niin se sitten putoaa tästä ohjelmasta pois. Eli YouTuben puolelta tämä jää tähän jamaan odottelemaan sitä heidän hyväksymistänsä. Jos me sitten mennään tänne AdSensen puolelle katsomaan, mikä se tilanne siellä on, niin tällä lukee, että AdSensen asetuksiasi määritellään. Tämä saattaa kestää jonkin aikaa. Sitten vaan odotellaan. Kolme tuntia näköjään otti tällä kertaa se, että AdSense-tili tuli määritellyksi. Eli tällä näköi nyt sitten jo kaiken näköistä tietoa nollia. Tosin
Yksi tärkeä juttu on kuitenkin, mikä pitää vielä tehdä ennen kuin se raha löytää. Sinulla on tietysti määritellä se maksutapa, miten sulle maksetaan. Eli sä et pysty sitä vielä määrittelemään ennen kuin toi minimi 70 euroa, joka on se minimimaksukynnys, täyttyy. Mutta mä näytän nyt kuitenkin, miten se tapahtuu. Eli siihen ilmestyy tämmöinen lätkä lisää maksutapa, jossa sä annat, Suomessa käytännössä ainoa vaihtoehto on pankkitili. Ei pysty PayPalia tai sen sorttisia käyttämään, eli nimi pankkitilillä pitää olla siinä muodossa, kun se on siellä sun tiliotteessasi. IBAN-numero, Swift-koodi, ensisijaiseksi maksutavaksi. Ja kun sä tämän annat, niin menee hetki, niin YouTube ilmoittaa, että he on tehnyt tälle tilille talletuksen. Eli YouTube tekee sinne sun ilmoittamalle pankkitilille alle euron kokoisen talletuksen, ja sun pitää sitten vahvistaa se pankkitilisi antamalla se summa, joka sinne on ilmestynyt. Eli näin he varmistaa sen, että sinulla on pääsy siihen sen pankkitilin saldoon. Ja kun sä tästä monivalinnasta sitten valitset sen oikean senttimäärän, mikä sinne sun tilille on ilmestynyt, niin silloin se kytkös on voimassa ja seuraavalla maksusyklillä sitten rahat kilahtaa tilille. Ja täällä YouTuben puolella tänne ilmestyy sitten, että se prosessi siellä päässä etenee, niin lukee, että onneksi olkoon kanavalle se on myönnetty kaupallistamisen oikeudet ja vihreitä alankuvaisen merkkinä. Tämän lisäksi tietysti sun pitää jokaisella videolla sitten olla määritelty erikseen, että se video on myös kaupallistettu. Eli se, että se kanava on oikeutettu kaupallistamiseen, se on yksi asia ja sitten jokainen video voidaan erikseen vielä kaupallistaa. Ja tässä se tietotekninen osuus sitten oikeastaan olikin. Verotuksesta moni on kysynyt, niin toki kun yksityishenkilö rahaa jostain saa, niin veronalastahan se tietysti on. Mutta kun ei siitä mitään ennakonpidätystä ole tehty, niin se pitää ilmoittaa siis veroilmoituksessa sitten jälkeenpäin, että kuluvana vuonna on tämmöistä toimintaa harrastettu ja tämmöinen rahakasa saatu. Yritystaso on kyseessä, niin tämähän on EUn sisäistä alvitonta palvelumyyntiä Irlannista, kun se raha tulee, niin se on raportoitava joka kuukausi verottajalla ihan semmoisella omalla lomakkeella, jotta he pysyvät kärryillä maiden välisistä rahavirroista. Mitään veroseuraamuksiahan siitä ei ole, paitsi sitten tietysti yrityksen tulosta laskettaessa, mutta alvimielessä niin se raportti pitää tehdä joka kuukausi, muuten tulee sakko rapsahtaa. Kiitos kun katselit tämän videon, jos jäi vielä jotain kysyttävää, niin pistä kommenttikenttään kysymyksiä. Nähdään taas ensi videolla. Moi moi!